Tervetuloa takaisin jatkamaan kampanjaa. Ensimmäinen päivä on takana. Suunnitelma vaatii Norjan valtaamista rannikoille suuntautuvilla salamahyökkäyksillä. Aloitetaan tiedustelemalla Stavangerissa oleva vihollisen taisteluyksikkö. Toinen heikko yksikkö. Osloa ei voi tiedustella. Vihollinen on käyttänyt camouflage strikein, joka estää ilmatiedustelun. Kööpenhaminan lukko pitää. Annetaan siis käskyt merijalkaväelle nousta maihin Göteborissa. Käytetään itse asiassa yksi ilmatiedustelu vielä sinnekin. Se on tyhjä, eli sinne voi nousta maihin. Ja 8. jalkaväkiprikaati. Ensimmäinen jalkaväkiprikaati etenee Aarhusista Stavangeriin. Tavoitteena on vallata Stavanger tällä kierroksella aiheuttamalla vihollisille 1000 pistettä vahinkoa ja valtaamalla Göteborg valmistaudutaan seuraavalla kierroksella tapahtuvaan Oslon rynnäkköön kahdesta suunnasta yhtä aikaa. Muita käskyjä ei ole, näillä mennä. Taistelun pitäisi olla riittävän helppo. Katsotaan miten käy. Koska pitää saada 1000 pistettä. Tavoitteena on saada 1000 pistettä. Tappoja. Tehdään samalla strategialla kuin viimeksi. Otetaan panssarivaunuja. Reipas nyrkki. Joka tekee välittömän rajun iskun vihollisen kimppuun. Bergeniin näyttää olevan hyvin kaupunkipitoinen vyöhyke. Sinne siis lähetetään jalkaväkeä. Lähetetään muutama ohjustiimi samalla. Tiedusteluajoneuvoja pitää olla. Koska omilla tappioilla ei niinkään ole merkitystä, ainoastaan vihollisen otetaan heti kättelyssä muutama Jaguar-pommikone. Vielä on lisää pisteitä. Nyt sitten vaikka suojajoukkoja omalle CV:lle. Näillä pitäisi pärjätä. Lähdetään liikenteeseen.
Näyttää siltä, että vihollinen olisi keskittämässä voimaansa Oslon vahvistusvyöhykkeelle. Otetaan pienellä riskillä lisää tiedustelua paikan päälle. Jos lentokoneelle saa maaleja, kyseessä on vaiva-arvoinen rypistys. Mä en sieltä ainakaan vielä näe mitään. Huolestuttavaa. Vihollisen joukkoja ei näy. No nyt löytyy. Hyvä. Tämä on nimenomaan sitä, mitä kaivattiin. Nopea ja ratkaiseva taistelu. Tuhotaan nuo. Kaikki ukot ulos heti. Lisää tulivoimaa heti paikalle. Käydään hakemassa tuolta komentoajoneuvoa. No, toi olisi voinut varmaan mennä paremminkin. Yhden tekevää. Se meni niin kuin se nyt meni. Se meni niin kuin se meni ja sen kanssa on nyt elettävä. Vaihtoehtoja ei ole. Lähetetään heti vaan lisää joukkoja alueelle. Thank you.
14 minuuttia aikaa. Nyt aletaan olla lähellä. Jalkaväen tappiot on raskaita vaan. Minkäpä sille tekee? Lähellä. Yhdellä ilmaiskulla saattaa nyt kaikki ratketa. Ja se on siinä. 1000 pistettä. 7,5 minuuttia. Reilusti jää vielä aikaa ylikin. Tappioita tietysti tuli, mutta tappiot on välttämättömiä. Sille ei voi mitään. Ja joka tapauksessa First Infantry on jalkaväkiryhmittymä. Siellä on kapasiteettia sietää tappioita reilumminkin. Vihollinen pakenee paniikissa paikalta. Korean tilanne päättyy tasapeliin. Ja myrsky Baltian merellä. Tältä näyttää tilanne toisen päivän aamuna. Meidän tilanteemme näyttää hyvältä. Tanska on vapautettu. Hyökkäys Osloon on ainoastaan lyhyen ajan kysymys. Mitään merkittäviä tappioita ei omilla joukoilla ole. Ja vihollisen taisteluryhmittymä on tuhottavissa yhdellä iskulla. Tässä vaiheessa on hyvä päättää peli. Tästä jatketaan seuraavan kerran.